Ilmanvaihdon katsastus on määräaikaistarkastus, missä käydään läpi ilmanvaihtojärjestelmä aina sieltä ilmanotosta huonetiloihin asti, eli käydään aika perusteellisesti läpi, mitä se on syönyt. Varmistetaan, että kiinteistön ilmanvaihtojärjestelmä toimii niin kuin sen on ajateltu toimivan, suunniteltu toimivan. Sillä auditoidaan se ilmanvaihtojärjestelmä ja sitten miten sitä järjestelmää huolletaan. Että onko se huolto riittävää, toimiiko se järjestelmä oikein. Meillä eri-ikäisissä rakennuksissa kuitenkin on aika vastaavia ilmanvaihtojärjestelmiä. Toki meillä tekniikka on kehittynyt uudempia ja ne on monimutkaisempia. Vanhoissakin tänä päivänä pääsääntöisesti on kohtuullisen nykyaikainen ilmanvaihtojärjestelmä. Ja ilmanvaihdon katsastuksissa ei kiinnitetä niinkään huomiota siihen, että minkä ikäinen se järjestelmä on, jos se muuten on toimintakuntoinen. On luotu ilmanvaihdon katsastusopas sitä varten, että niitä kiinteistöjä, niiden kuntoa selvitetään aina määrämuotoisesti. Koska IV:n katsastusmalli on strukturoitu tiettyyn muotoon useamman toimijan toimesta ja se on vertailukelpoinen täten niin kuin esimerkiksi vaikka muiden kuntien tulosten kanssa. Myös sitten, että sitä ei kukaan toimija myy omana tuotteenaan, vaan se on kaikkien yhteinen malli. Ilmanvaihdon katsastuskoulutuksessa käydään läpi se ilmanvaihdon katsastusopas ja mitä se sisältää, mitä katsastajien pitäisi kiinnittää huomiota katsastuksessa. Tilaaja kun käyttää eri katsastustoimijoita, silloin voidaan tällä katsastusoppaalla vakioida se sisältö, että eri toimijoiden välinen tekeminen on vertailukelpoista. Jos ajatellaan sillä tavalla, että rakennuksen ilmanvaihtojärjestelmä on katsastamaton, niin meillä ei välttämättä ole takeita siitä, että se ilmanvaihto toimii niin kuin se on suunniteltu. Ja onko se suunniteltu välttämättä oikein? Käyttäjillehän tämä näyttäytyy silleen, että he voi olla luottavaisia siitä, että siellä riittää raitista ja hyvää ilmaa kaikille kiinteistössä oleskeleville.